Hyvää huomenta. Mä oon ihan unenpöpprös, kello on vartin yli 5. Mä en oo juurikaan viimeinen nukkunut, koska mä oon joutunut yöllä valvoa, kun tuli tässä kettu koiratarhalla ja mun piti käydä häätämässä pois. Mä oon lähdössä Etelä-Pohjanmaalle ja nyt mä lähden Rovaniemelle ajamaan autolla, koska mä menen sieltä junalla sitten Seinäjoelle. Tytöt oli täällä jo valmiina, niillä oli kaulapannat päällä. Itse olivat laittaneet. Sitten on Daisy. Daisy on vähän harmittaa. Diesel muutti tohon tarhaan nyt siksi aikaa. Krystal ja toi Diormeni, Divai Siirin tarhaa. Sena jää yksin tonne. Kodi ja Kriimiä. Doris ja Karamel on omissa tarhois. Niin nyt pitäisi täällä olla, Julia tulee hoitaan koiria, niin pitäisi olla sillä kaikki iisisti täällä omissa tarhois, niin ei tule mitään ongelmaa. No niin, lähdetään sen verran ajoa, sit mä kerkeen vielä pissattaa näitä siellä juna-asemalla. Jes, sit mä laitan tänne lattian nää kiinni. Siiri! Siiri! Tulepa tän. Niin, Diva, kun sun pitää muistaa olla, kato täällä takaa. Näin. Hyvä tytöt. Nyt mä laitan auton päälle, että se vähän lämpää. Tää on nimittäin pakkasta. Tää lähteminen on aina yhtä kauhea. Mun on nyt jo ikävä koiri. Mä jo eilen illalla itkin, kun mun oli niin kova ikävä. No mä teen valmiiksi. Mä inhoon lähteä kyllä jonnekin, kun tulee ikävä koiri. No mutta onneksi mulla on Diva ja Siiri mukana. 3,5 tuntia nyt ajoaikaa. Kello on 24.5. Mä oon hyvin aikataulussa. Mä ehkä kerkeen käydä sittarista hakee vielä susia mulle matkaeväksi. Rovaniemelle saavuttu. Tulin sittariin. Eka Diva ja Siiri pissottamaan tänne ulos. Ja sit mä menen hakemaan sittarista susia. Ja jotain evästä tonne junaan, koska mä en voi siellä varmaan mennä ravintolavaunuun Diva ja Siirin kanssa. Oli sittarin susia onneksi. Divalle silloin vettä tarjosi ja sit tommoset purulut. Nyt mä lähden juna-asemalle. Kello on 8.43. Mun juna lähtee 45 minuutin päälle. Seinäjoelle saavuttu. Iskä tuli hakemaan mut. Diva ja Siiri on siellä takana. Hyvin meni kyllä tuo meidän junamatka. Vähän filmata. Mihinkä Diva ja Siiri on tullu? Täällä on teidän vanha oma kämppä. Ja meidän mönkiä. Siiri, Diva, Siiri kävi heti tsekkaamassa kuopin. Tässä on meidän vanha tarha. Ne, jotka on pidempään kattonut mun videoita, niin varmaan muistaa. Meidän tarhat. Siellä on Daisy ja Dieselin tarha on täällä takana. Tämmösen juoksutarhan mä haluan kyllä Ivaloonkin. Me rakennetaan se nyt tulevana kesänä sitten. Joo. Kävin vaihtaa vaatteet. Nyt mä menen yllättämään Elmeri ja Viljamin. Ne ei tiedä, että mä oon tullut tänne. Ne on tullut koulusta ja kotiin, niin... Moi Siiri, rakas, mutta teitä mä en voi nyt ottaa mukaan. Niillä on ollut kyllä rankka matkustuspäivä tänään, niin mä ajattelin, että varmaan ihan kiva olla nyt tuolla. Yöksä otan siis niin vaan Siirin, kun mä ajattelin, että mä otan ne sisälle aina. Tää on muuten mun vanha autokin. Sama auto, millä mä oon 18-vuotiaana ajellut. Pikainen käynti työmaalla. Mun sisko on ehkä täällä. Moi! Okei, siis mun Happy Huskies puffihuivit on tullut. Ja mä laitan tonne maailman hienoimmat puffihuivit. Oikeesti kattokaa. Vähän hieno. Kai nyt kun mä oon itse tän suunnitellut. Siis ihan superhieno. Näitä tulee myyntiin. Mut ei ihan vielä. Mä ilmoitan sit kun niitä tulee. Mulla on niitä aika kivasti täällä. Niin tekin saatte sit ostaa omat Happy Huskies puffihuivit. Ja sit mulle on tulos myös vaatteita myyntiin. Siis Happy Huskies, teepaitoja, huppareita. Joo, kahta erilaista hupparia ja teepaitaa Happy Huskies logolla. Ja sit noita, myöhemmin varmaan pipoja. Ja lippiksiä mullahan on ollut aikaisemminkin myynnissä. Niitä on vielä muutama jäljellä, että jos joku haluaa vielä semmosen, niin joo. Mut nyt mä lähden yllättämään sitä Elmeriä ja Viljamia. Moi! Aura!
Onko sulla Siiri? Oli hyvä. Kiitos. Onko sulla Siiri ja Diva mukaan? On. Moi! Sillä on Siiri ja Diva mukaan. No, oli hyvä. Kiitos. Me ollaan menossa myymälään jätskiin. Häh? No ettekä on menossa. Siis kun sä laitoit sen viestin, niin mulla heti heräs epäily, että sä oot. Niinkö? Okei, mä löysin kaupassa tämmöstä uutta jaffaa. Trooppinen persikko. Näyttää aika hyvältä. Saa nähdä, miltä maistuu. Mä tulin Viljamin luo. Täällä oli jengi lähdössä jätskille, kun mä tulin. Mä rakas Viljami on mun kumpipoika. Joo, mä kävin kaupassa hakee tortilaverkkejä. Niin mä alan tekee ruokaa nyt. Monelta, kun se äiti tuli töistä? En mä tiedä. Ehkä joskus viiden. No niin, tehdään sit heti ruokaa, että se ehtii syödä ennen kuin se tulee. Eikö lähtee? Saanko mäkin kuvata tähän? Saat. Hyvä. Mä pilkon näitä tomaatteja. Ja sit pilkotaan kurkkuu ja salaattia ja sit paistetaan jahle. Syöppä tuo tomaatti. Oot tipahtiko lattialle vai? Mitä me tehdään Viljami huomenna? Mennään Dutson parkkiin. Viljami on täällä valokuvaajana. Kasviksi pilkottu. Tuota mä en itse asiassa pilko. Sitten mä paistin jauhelihan. Nauda on parempi jauheliha. Tää on paras jauheliha. Mä sitä Ivaloski aina tätä. Pauliinan kokkikoulu. Vielä tuonne. Mitä videota? Videota? Oho. Siellä on pizzapossu. Sä oot pizzapossu ihan. Eipä ole. Mäkin oon pizzapossu. Sinä ei ole pizzapossu. Elmeri on pizzapossu. Ei. Ei, minä olen Jyri-hoppu. Jyri-possu? Joo. Pili, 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 pili. Muumi mamma pikku myy. Eiku muumi peikko pikku. Ja muumi appa esittyy. Mihin me lähdetään? Lenkittämään Divalle ja Siirille. Joo. Mä ostin Divalle ja Siirille ruuaksi tämmösiä mussinlihapullia. Nää on ollut kyllä hyviä. Löytyi komiat vaatteet. Mulla on mumman housut vanhat ja mumman kengät. Hei. Ja sit meillä on Viljinkaan maailman mummo. Mulla on dieselpi. Niin, ja meillä on ihan superhienot puffihuivit. Tänne! Diva ja Siiri! Diva tietää. Hyvä! Isse siellä autonpesus perinteisesti. No menee vähän tonne alle. Teillä on sävyyn toi sun pipoja. Ei se haittaa Viljami, vaikka se menee. Joo, Max, teillä on sulla on nyt saman värin talota siinä pipo. Näis maisemissa on muutama kilometri tullut käveltyä, kun mä oon ollut kisadietillä ja aamulenkkeillyt koirien. Ihan hauskaa. Mua väsyttää ihan hirveesti, tiedätkö, kun mä oon herännyt 5 tänä aamuna. Siiri. Ole hyvä. Siiri. Hyvä Siiri! Jaana, hyvää huomenta! Mä unohdin illalla kuvata, siis mä oon tullut nukkuun joskus 9 sänkyyn. Diva ja Siiri on ollut mulla täällä yön sisällä. Mä vein ne jo 7 ulos, kun Diva raapi ovee. Se halusi ulos. Ja ruokin ne ulkona ja tulin takas nukkuun. Kello on nytte 2 vaille 9. Ja nyt mä herään. Menen syömään aamupalaa, nimittäin mulla alkaa 10 PD-asiakkaan kanssa palaveri. Aamupalana mulla on mustikoita ja sitten myös kreikkalaisjukurttiin. Täällä ei nyt ollutkaan niin kuin semmosia, mitä mä olisin tuohon laittanut. Mä vesin tähän puuroon. Mäpä annan vinkin. Jos on kauramaitopurkki, niin ei kannata avata sitä korkkia ja sekoittaa vasta sen jälkeen. Nyt jos Mikko olisi täällä, aina pitää härvätä. Nyt mä en kyllä härvän mitään, mä vaan. Mä otin
Diva ja Siiri. Äiti, Diva ja Siiri tuli äiti kanssa tekemään töitä. Diva ja Siiri, mitäkään tästä nyt tuloo? Nonni, mitäs tytöt? Te olette nukkunut täällä aika ihania. Kestä Siiri? Nice. Mä otan täällä tuotekuvia, aika hienon kuvan otin. Tämmöset putsaus, auton putsaus. Aine. Suskena autossa kävin. Enkö sinun lupaa? Meni vaan. Osan kuvista sai jo otettua täällä myymälän puolella. Kuvasin siellä kaikkia tuotteita taas. Nyt mä menen korjaamolle. Ottaa korjaamokuvia. Jos siellä on vielä Hannulla haalarit päällä. Voin matta sen muutenkin, vaikka ei olisi sitten korjaamomiestä siinä kuvassa. Diva ja Siiri! Mistä Siiri? Siiri on pienellä kerällä, Siiri! Hei Diva! Hei! Nyt mä lähden Seinäjoelle. Kuvattiin firman someen vappukruisailukuvat ja videonpätkät. Ja nyt syömään ihan superkoon nälkä. Sain syötyä, nyt mä lähden hakemaan Williamia koulusta. Sillä loppuu 10 minuutin päästä koulu. Toivottavasti se ei pääse yhtään etuajassa, koska vähän tylsää olla myöhässä. Kello on tasan 1. Mahtavaa. Mä en oo myöhässä. Ei huono ajoitus ollenkaan, mutta onko Viljami täällä valmiina odottamassa? Ei näy. Okei, vähänkö söpö vaaleanpunainen taksi? Mä en oikeesti kestä. Kuka ihanuus tuli koulusta? Minä. Viljami, tietenkin. Ja mihin me nyt mennään? Ideaparkkiin. Ja Dootsani parkkiin. Mennäänkö me heti sinne Dootsani? Onko sun nälkä? Vähän. Onko sä syönyt koulussa? No on, mutta välipalaa mä en oo päässyt. No mehän mennään sit välipalalle. Mä kävin äsken syömässä, mutta mä en syönyt. 6-7 on auennut pehmisiska. Mut ei me siihen pysähdytä. Ei. Etten koskaan mene naimisiin. En rauha. Sormuksiin en koskaan. Sit kun me ollaan käyty syömässä, niin mä haluan ainakin siitä Roberts Cafesta jäätelön jälkkäriksi. Mut me käydään siellä nytte. Joo. Nyt mennään Jungle Juice Barin sit välipalalle, koska sulla on nälkä. No ei voi mitään. Ja sitten me tullaan tossa Dootsonin parkkiin. Ja sit tossa on toi Roberts Cafe, mistä mä haluan jätskin. Niin sitä mitä sä haluat. No mutta sä voit tilata sen. Terve. Mä sain jo mun oman, mutta miksi mä en nyt syö sitä vielä? Koska mun omaa pitää tehdä, niin siinä kestää. Joo, niin mäkään en syö, vaikka mun tekis kyllä olla yli. Mä otin isomman purkin kuin parkin. Niin, mä otin tän pienen, koska mä olin äsken syömässä jo, mutta mä en saanut siitä oikein proteiinia siitä ruoasta, niin mä otin nyt tän. Me saatiin rannekkeet ja sukat. Tai ostettiin, ne menit saatu. Jeps, elikkä siis. Tuossa on noin mun sukat. Nyt se meni väärin päin. Mis nyt mennään? Tänne kuutio. Ekanako trampalle? Ei, kuutiomeri. Täällä on erikseen kuutiomeri. Juu! Hieno hyppy. En tiedä. Täältä kyllä on hankala tulla pois. Vähän harmi, kun mulla on toi olkapää mennyt salilla vähän rikki, niin mä en voi mennä. Mä yritin mennä tuota rataa, mutta kävi niin kipeä, että tuohon olkapää, et en varmasti mene, mutta Viljami menee.
tällaista hommaa tää. Huhu. Nyt meille riitti Dootsonin parkki. Tunti jaksettiin olla. Saataan kaikki öijästä märkki. Me etittiin mulle uusia treenikenkiä, mutta ei löydetty sopivia. Mutta me käytiin nostis puhelimen kuoret. Mulle tämmönen läpinäkyvä. Ja sitten Viljami tuli heti kateelliseksi. Ja me haettiin sille kans läpinäkyvä puhelimen kuori. Niin se munkin puhelin on sininen. Aa, niin joo, mullakin on sininen. Niin me ollaan samiksi. Laitas lau. Kyllä ne on tyhjä kauppa, kun täällä ei ole dipperiä. Me haluttais ostaa dipperiä, mutta kun ei mistään ei, kun löydy. Minä täällä ei olisi niitä kuivattuja mansikkoja, mun on suklaata niin. Täällä. Mä löysin Alias pelin ja sitten tämmösen keissapatukon, missä on peanut butter. Tää on nyt joku uusi. Mun irtopähkinät maksoi tasan 5 €. Tai pähkinät, siellä on popcornia vaikka mitä. Onko sulla rahaa ostaa nuo? No, kenenkäs tämä, tämä ja tämä on? Niin, mutta entä tuo laatikko? Se on samassa läjässä. Naames. Se on mun dipuska. Saisinko? Kiitos. Miksi on mulla? No en tiedä. Mitä sä nyt haluat? Joku joo, mä voin laittaa ketsupin. Jälkkäriksi käytiin Spice Ices, vaniljapehmis ja pyörremyrsky, jossa on turkinpippuria pätkistä. Nyt tultiin takas tähän Isseen luo. Mitä sä sieltä oot? Onks mä näin ison karkkilaatikon ostanut sulle? Joo. Käytiin mumman luona tossa matkalla, kun tultiin Seinäjoelta. Oltiin siellä joku tunteroinen ja Viljami saa kattoo. Oh, mun editointikone, se on mun työkone. Mut sähän editoit videon. Mä editoin mun YouTube-videot sillä. Niin, Viljami saa katsoa mun tämän viikon lauantain, eli huomisaamun videon ennakkoon. Niin se jakso oottaa, kun mä juttelin mumman kanssa. Eikö se ollut kivaa, kun sä katsoa? Oliks hyvä? Joo. Lähetään Diva ja Sirin kanssa lenkille. Mulla on taas mutsin perintöhousut ja... Siri! Koirilla oli ihan hirveen kova ikävä meitä. Me tultiin Diva alkoi heti huutamaan. Divalla on ollut tosippa. Diva, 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 Diva. Lähetäänkö lenkille? Joo. Joo, lait hanskat käteen, niin saat ottaa Siirin sitten. Kuinka kiva päivä on ollut, Viljami, tänään? 120 asteikolla 1-10. Täällä on aika paljon. Mä oon käynyt koiria juoksuttaa näillä pelloilla. Irti aina päästin kaikki tänne. En mä Divaa päästänyt irti, mutta kaikki muut mä aina kävin täällä. Etelä, kun tuolla Lapissa on vähän huono pitää koiria irti, kun siellä on poroja. Sitten Diva ja Siirin ruoka. Divalla on nyt 10 lihapulloa, koska se ei syönyt aamulla. Siirin on 5. Onko molemmille päiväs 10? Joo. Mä ajattelin, että mä näin Divalle jäisenä, kun se tykkää jäisenä. No on niillä vähän semmoisiakin. Me lähdetään Viljamin kotiin. Saunaan! Missä ne mun karkit? Puhelimen kuoren? No missä ne on? Tuiki, tuiki, Olivia tähtäinen prinsessa! Käytiin saunomassa. Mitäs tässä mun näytös on jotain? Värkäsin tukkaa vähän ja pian mä lähden kotia. Kello on siis jotain 1 yöllä ja mä oon vieläkin täällä. Me ollaan Susken kanssa varattu meille lennot Lontooseen. Niin mä ollaan nyt näitä tässä. Matkanjohtaja tuli paikalle myöskin kertomaan meidän matkasuunnitelmista. Hyvää huomenta. Siiri. Siiri, joskus tulla rappusia alas. Ei oo ikinä pelännyt tullut.
Tuu vaan. Auttaako äiti? Äiti auttaa. Siiri seis. Siiri seis. Hyvä. Tuu äiti pitää kiinni. Hyvä. No niin, hyvä. Hyvä, Siiri. Hyvä. Mistä sä lähtee? Sä oot niitä lapposia pelännyt. Hyvä. Hyvä. Siiri, hieno. Hieno, Siiri. Mummut saa jäädä nyt tonne tarhaan ja mä lähden mumman luo. Ja sit, koska tästä videosta tulee muuten ihan super pitkä, mä lopetan tän ekan osan tähän. Mä jatkan tätä vlogia sit seuraavasta videosta. Eli tästä hetkestä mä alan kuvaa jo seuraavaa videota. Mutta jos tykkäsit tästä videosta, paina peukku ylös. Muista tilata mun kanavaa ja katsoa ne videot tosta. Me nähdään sitten seuraavalla videolla. Joten siihen asti. Moikka!